Antakaa se chippi, mä menen jo nostamaan sitä yhtä. No se on varmaan long timiillä se sillä. Ei mulla oo chippi. Täh? No ei mullakaan. Sehän on tuollaiset. Siellä se on. On kyllä vittu semmonen kummeliporukka, että Eipä takaa nyt sinne vessaan. Joo. Aha oikealle. Aika oliko se siinä sininen? Kato. Pingillä. Siinä, yes. Joo. Noniin, hyvä. Hirmu papaatus. Joo. Kyllä yhdenlainen jännitysnäytelmä. Pingillä. Millä pingillä? Siinä. Toin pelaa enää ikinä sinun kanssa sukuun. No niin. Eihän oo vaikeat. Ei, nyki vaan ihan kivasti. Joo. No niin, siinä on sulle vauhti. Kiitos. Pitäis päästä. Varo pussin siipi. Ai! Kun mä niin läheltä. No niin. Voi vittu sä jäi sinne. Perhana. Paikan nimi on Takukangas. Jää katolle. No se on se. Vittu tämä on kyllä yhdenlainen sankari. Oo, kato. mikä Siikmeli. Apua tämä kaatuu! Ai. Ei oli kun jäykkä ja pökki siinä kyyvissä kaatumaan. Oo. Nyt meikä on kyyvissä ja Janne hyppää kuskin pakata pois, niin se skootteri kääntyy vittu kylelle ja meikä on tikkusuorana penkissä kiinni ja... No niin, nyt mä nauroin, niin ajoin Vittu, ai. Mitä? Mitä nyt? Ja se ajoit jo... Minä on järvessä. Ei nyt jumalauta. Ai, On järvessä tuo. ei saa. Hei, mulla on räpylä. Joo, se on... Koita nyt päästä rantaan sieltä. Mulla ei ole sitten enää yhtään hiiliä. Kaikki on mennyt. Ota. Mulla on Oho. kyyti sieltä eläkekyykistä nyt saatana. Ai vittu. Ja kakkeus. Ja veikö joku nämä kusiset hallit? No, Minustakin tulee vielä hyvää nainen joskus. Etu kylkiovi. Nokki sieltä sisältä. Nokki maassa. Yksi jäljellä. Kirkon... Minä kuolin laatikkoihin. Mitä vittu? Nokkasko vihu sinut Dorilla? Saatko joku ylös? Kyllä. Ja mä en pääse tätä pois. Timi, apua. Mitenkin me tuo saadaan sit? Timi. El. Varmaan kun tämä on siinä. Mitä? Missä tää auto? Kaverit istuu vastakkain vittu mun autossa, joo. Päästä kyytiin, Brena. No ei. No Mä meni menen ton tässä tihetti läpi tossa vittu. Ai! Vittu minä kuolen! Mitä Tää helvettiä ehtii täällä toinen tapahtuu? Älä mitä helvettiä! Come on! Joo, ei ollut sitten semmonen pieni hipaisu. Punavihreesiminen. Ai vittu ko helvet!
Hajoutko sä minun alta? Onko tässä... Tähän pitäisi saada niinku näin. Ja sit pitäisi olla F4 semmonen joku... Mitä vittua? Mikä tässä räjähti? Joku... Ei! Ei tämä nyt ihan näinkään pitänyt mennä. Sen ravikkala menee sen Ai vittu! Se ei ihan onnistu. Kaveko ready. Heitä Mölleren tuonne toiseen Ai viineri! Kuuluisia viimeisiä sanoja. Heitä Möllerän tuolla. Päätäänkö tästä? Tehdäänkö backflip? Wii! Juu, tuli perkele siinä. Mulla tulee Janne tästä kyljistä näköjään vihu. Ai mitä vittua! Jäi. Oi mitä helvettiä! Kato, saatana! Oho. Älä liiku Janne. Ei tästä pääse yli. No liiku! Päädä. Häh? Ota kiinni! Ei vittu! Oi! Tosta vierestä. Ahaa, meikäläisen Porsche. Oho, tapoin Thor Predatorin. Ajoitko Mitä sä tahaa nyt teille? teit? No en kai mennyt vahingossakaan. Oikein kaksin kappaleen. Kohtalo. Niin, Aha, joo. no niin. Mitä? Mitä tapahtuu? Onks sanottu jotain tiellä juoksemisesta, hä? Olinko tiellä? Timi ei kerkeä. Eleepasti kirkki. Vitun bugi. Herra johtaja, mitä me tehdään? Menkää Herra johtaja. alueelle. Menkää alueelle. Selvä. Ollaan kuulla vai? Tarviks Mitä? Ui! Melkein. No niin, tulehan Janne pusuttelemaan vähän. Ui! Onks tää nyt sitä Rocket Leaguea? Ei vittu, Oho. eikö tästä kukaan osu tähän auton kylkeen? No niin, painakaa Ei. Joo. Joo. Ei tästä. Ei, minä hyppään nyt pois, ei tästä. Etkä hyppää, kun sä nyt No otat niin, se selvä, sit auto. minä menen sitten kuskin paikalle. Riittävästi vauhtia, niin kaikki onnistuu. No niin. Ja nyt Täällä ootellahan. Apua tekeminen. Ai, minä on väärin. Eikö tämäkö minua Ei, kolhi? nyt on huono kulma. No niin. Oh! Ei tästä tule tolkkua. Joko minä saan tulla Janne sinun kyytiin. Et vielä. Kato, no niin. No nyt! Let's go. Ei mennyt kuin 6,5 tuntia. Näistä voi harjoitella tätä.